meren sydämessä, Kolin kupeessa, tuulet kokoontuvat tänä kesänä. Tervetuloa Vuoren henki-tapahtumaan. Tapahtuman järjestää 4 tuulta, yhteisö, joka ammentaa muinaista viisautta tämän päivän tarpeisiimme. 4 tuulta ei ole pelkkä yhdistys. Se on elävää perintöä, jonka inspiraationa on Hopi-isoäiti Carolyn Tawangiaman visio. Pieni ryhmä ihmisiä, jotka ylittävät itsensä, tulevat yhdistämään ennustukset ja tuovat yhtenäisyyden takaisin kaikille ihmisille. Tuuli tulee idästä, tuuli tulee etelästä. Lähes 30 vuoden ajan isoisä Charles Lawrence, Carolynin adoptoitu poika, on ollut 4 tuulen kantava voima, joka on kylvänyt viisauden siemeniä yhteisöömme. I walk with beauty above me. I walk with beauty below me. May all my words be beautiful. Ho! Yhteinen matkamme leiripaikaltamme Herranniemestä Pielisjärven yli Kolille ei ole pelkkä pyhin vaellus. Se on kulttuurien, perinteiden ja vuorien ikuisen viisauden yhteen tuleminen. Mukana matkassamme Miika Vanhapiha, joka avaa portin Itämeren suomalaisen mytologian saloihin, johdattaen meidät tarinoiden ja viisauden rikkaille poluille. Don Alejandro Apacha, Keero-kansan shamaani Andien pyhältä vuorelta, tuo mukanaan keerojen ennustukset, seremoniat ja musiikin. Kotkan ja Kondorin ennustus kertoo uuden ajan tulemisesta, joka perustuu yhteistyöhön, harmoniaan ja maaemosta välittämiseen. Magdalena, vaskilintu, on saanut inspiraationsa seremoniallisen parantavan musiikin voimasta ja kehollistavasta äänityöskentelystä. Esivanhempamme lauloivat yhdessä kukkuloilla, kallioilla, vuorilla, luolissa, luodakseen jaetun todellisuuden, tullakseen yhdeksi. Magdalenan vuorten laulutyöpajassa tutkimme näitä ulottuvuuksia äänillämme, saadaksemme yhteyden luontoon ja vuoren henkeen. Pyhä rukouspiippu kantaa 4 tuulen energiaa. Piipunkantaja Virko Kolulahden pyhä piippuseremonia yhdistää meidät esivanhempiemme ketjuun ja alkuperäiskansojen ennustuksiin. Voima äiti maastaneen ja kulta meidän yhteen tuo. Koen kosketus tuo. Kokoontuessamme nyt yhteen vuoren hengen alle, kutsumme sinut osaksi tätä huikeaa matkaa. Kosketus tuo. Raju ilmana sisimmässäsi. Koen kosketus. Tule siis ottamaan vastaan viisautta, löytämään yhteys maahan ja liittymään 4 tuulen perheeseen, joka alkuperäiskansojen henkisen perinteen pohjalta etsii ratkaisuja nykyihmisen ongelmiin sekä edistää yksinkertaista tapaa elää sopusoinnussa luonnon kanssa. Kohotkaamme yhdessä uusiin korkeuksiin.